Heippa hei ja tervetuloa kuuntelemaan Suomen kaupungit podcastia. Tänään me tutustutaan Jyväskylään, joka on Keski-Suomen suurin kaupunki. Jyväskylässä asuu noin 149 000 henkeä ja se on Suomen 7. suurin kaupunki. Jyväskylä on eläväinen opiskelu- ja kulttuurikeskus, joka tunnetaan myös suomalaisen koulutuksen ja arkkitehtuurin kehtona. Kaupunki perustettiin vuonna 1837 ja sillä on pitkät perinteet koulutuksen alalla. Itse asiassa Jyväskylään perustettiin Suomen ensimmäinen suomenkielinen oppikoulu Jyväskylän Lyseo vuonna 1858. Ennen sitä Suomessa tarjottiin koulutusta lähinnä ruotsin kielellä. Nykyään Jyväskylässä on yliopisto ja ammattikorkeakoulu ja se on vilkas opiskelijakaupunki. Jyväskylä on myös kuuluisa arkkitehti Alvar Aallosta. Kaupungista löytyy monia Aallon suunnittelemia rakennuksia, kuten yliopiston kampusrakennuksia, Jyväskylän kaupunginteatteri ja Alvar Aalto-museo. Jyväskylä sijaitsee Päijänteen ja useiden pienempien järvien ympäröimänä, joten vesi on keskeinen elementti maisemassa. Jyväskylästä löytyy myös lukuisia ulkoilu- ja liikuntamahdollisuuksia, ja läheinen Laajavuoren alue tarjoaa talvella laskettelumahdollisuuksia. Tänään meillä on vieraana Matleena Jyväskylästä. Mitäs Matleenalle kuuluu? No hei, ihan hyvää kuuluu, kiitos. Mun täytyy ehkä heti korjata hiukan alkuun, että mä en oikeastaan ole Jyväskylässä, vaan Jyväskylän vieressä olevassa pienessä kunnassa Petäjävedellä, mutta Jyväskylä on kuitenkin se kaupunki, missä koko ajan käydään asioimassa ja erilaisilla tarpeilla, niin se on kuitenkin se tavallaan se mun kotikaupunki. Joo, sen mä ajattelin kertoa ihan kohta, mutta se tuli nyt heti ilmi. Mutta sähän olet myös asunut Jyväskylässä aiemmin, eikö vaan? Kyllä, me muutettiin Jyväskylään oikeastaan mun opiskelujen perässä ja sitten asuttiin siellä kokonainen vuosi ja mieheni sai sieltä myös töitä opettajana ja sitten oikeastaan me tultiin sitten Petäjävedelle lähinnä asunnon perässä, että ostettiin täältä oma kotitalo. Ja nyt kuinka kauan te olette ollut siellä Petäjävedellä? Täällä me on asuttu vuodesta 2013. Joo, eli siitähän tulee yli 10 vuotta. Joo, niin tulee. Ja missä kaikkialla sä oot asunut elämäsi aikana ennen Jyväskylää ja ennen Petäjävettä? No se onkin pitkä lista. Mä asuin lapsuuteni Tyrnävällä ja sitten sen jälkeen olen asunut Oulussa. Sieltä muutin Tampereelle, sieltä muutin vuodeksi Rovaniemelle, sieltä muutin takaisin Tampereelle, sieltä muutin Raumalle. Sitten asuin välissä Turkissa Istanbulissa, se oli vaihto-opiskelua. Ja sieltä sitten muutin Jyväskylään ja Jyväskylästä tänne Petäjävedelle. Että melkeinpä ympäri Suomea. Joo, ja vähän välillä ulkomaillakin. Istanbul meni vähän syrjään tästä muusta listasta. Kartalta. Joo, kyllä. Eli sä oot nähnyt etelää ja pohjoista, molempia. Joo, ja itse asiassa olen asunut myöskin Itä-Suomessa, mutta se oli vaan kesätyö, mutta siis Joensuun lähellä olevassa pienessä kylässä asuin myöskin 2 kesää, että siinä mielessä Itä-Suomikin on vähän tuttu. No se on kyllä kattava kokemus Suomesta. Ja voin sanoa, että eri puolilla Suomea on erilaista asua. Se on ihan totta. Että tämä on tavallaan niin kuin sanotaan, että Suomi on homogeeninen maa, mutta kyllä täällä on monenlaisia kulttuureja, niin kuin paikalliskulttuureja ja niin kuin erityyppisiä ihmisiä ja paikkakunnat on erilaisia.
Varmasti. Ja tuo on tosi kiinnostava aihe. Mennään siihen ihan kohta, mutta ihan ensiksi mä haluaisin kysyä vähän, että mikä on sun mielestä Jyväskylän saavutettavuus? Onko sinne helppo tulla muualta Suomesta? Se on oikeastaan hyvä kysymys, koska Jyväskylähän on keskellä Suomea ihan tasan tarkkaan. Ja luulisi, että kaikki tiet veisivät Jyväskylään. Ja itse asiassa nelostiehän meneekin tuosta, että siinä mielessä autolla on ihan helppo tulla. Mutta juna taas ei tule suoraan tänne, eli jos haluaa tulla esimerkiksi Oulusta tai pohjoisesta junalla, niin täytyy mennä joko Seinäjoen, joka on Keski-Pohjanmaalla, tai Tampereen kautta. Eli Jyväskylän poikki menee juna, joka menee niin kuin itä-länsi-suunnassa. Eli käytännössä niin kuin Tampere, Jyväskylä, Kuopio ja jatkaakohan se raide sitten Joensuuhun. Eli täältä ei niin kuin ole ihan, junalla ei ole niin helppo kulkea. Aivan. No minkälaiset on lentoyhteydet Jyväskylään? Täällä on lentokenttä, mutta se on tosi pieni. Mä uskon, että se on niin kuin näistä Suomen isoista kaupungeista niin ehkä pienin lentokenttä. Että mä itse olen yhden ainoan kerran lentänyt Jyväskylästä jonnekin, että ei mitenkään erityisen hyvät yhteydet. Pääseekö sieltä ulkomaille vai onko ne kotimaan lentoja kaikki? Mä en tiedä tarkkaan, mutta pitäisin aika epätodennäköisenä, että pääsisi ulkomaille. Että varmaankin lähinnä Helsinkiin ja Rovaniemelle. Aivan. Joo, no se vaikuttaa siltä, että bussit on ne, mihin pitää luottaa Jyväskylässä. Joo, ja Helsingistä pääsee junalla netisti kyllä Jyväskylään. Että siinä mielessä niin kuin etelästä tänne pääsee hyvin, mutta sitten kun tullaan pohjoisesta päin, niin pitää vähän kiertää. Joo. No kulkeeko siellä hyvin bussit niin kuin kaupungin sisällä? Joo, kyllä. Täällä on hyvä bussiliikenne ja itse asiassa täällä on semmoinen erikoisuus, että osa busseista kulkee biokaasulla. Eli täällä on niin kuin tosi semmoinen kunnianhimoinen vihreä politiikka ja Jyväskylän kaupungin jäteasema tuottaa itse biokaasua jätteistä ja sitten bussit käyttää sitä. Ja muutenkin täällä on halpaa kulkea bussilla, eli on niin kuin selvästi panostettu siihen, että ihmiset voisivat kulkea julkisilla ekologisesti. Tosi hyvä. Myös täällä Oulussa mä oon tainnut nähdä sekä sähköbusseja että kaasubusseja, biokaasubusseja. Niin, ja Oulussahan on myös jäteasema, joka tuottaa kaasua, että sama ajatus. Sama juttu. Joo, se on hieno juttu, että hyödynnetään sitä. Ja siellä ei ole metroa eikä ratikkaa, eli busseilla pärjätään. Joo, kyllä. No, mitä sanoisit Jyväskylän erityispiirteistä? Mikä tekee Jyväskylästä Jyväskylän? No tuo onkin tavallaan kinkkinen kysymys, että mun mielestä Jyväskylä eroaa muista Suomen isoista kaupungeista siinä, että sillä ei ole voimakasta paikallisidentiteettiä. Se on niin kuin semmoinen solmukohta, on aina ollut ja itse asiassa Jyväskylä on rakentunut yliopiston tai oikeastaan opettajan koulutuslaitoksen ympärille. Sitä sanotaan seminaariksi edelleenkin, eli seminaari on melkein Jyväskylän vanhin juttu, mikä täällä on, ja siellä on nimenomaan koulutettu opettajia niin kuin koko Suomen tarpeisiin. Eli tänne on tullut ihmisiä ympäri Suomea hakemaan opettajan opit ja sitten lähtenyt takaisin sinne, mihin on sitten halunnut mennä töihin. Ja se jotenkin niin kuin ehkä säteilee se historia tähän. Tämä on edelleen siis opiskelukaupunki, että täällä on iso yliopisto verrattuna niin kuin kaupungin kokoon ja monenlaisia aloja voi opiskella, niin tämä on niin kuin tavallaan semmoinen, että jonne tullaan ja sitten lähdetään pois ja ovet käy sisään ja ulos, mikä vaikuttaa jotenkin siihen, että täällä on tosi monenlaista ja mikään ei dominoi. Et mä sanoisin, että jos mun pitäisi sanoa, että mikä tekee Jyväskylästä Jyväskylän, niin mä sanoisin, että yliopisto ja opiskelijat. No sitten taas hän tulee ja menee. Opiskelijat tosiaan käy kääntymässä ja sitten jatkaa eteenpäin. Tosin kyllä opettajat, niin kuin täällä paljon koulutetaan opettajia, niin kyllä
moni niistä jääkin, koska täällä jos tulee opettajan virka auki, niin siihen voi tulla monta sataa hakemusta, työhakemusta, koska täällä on niin paljon opettajia. Niin, sitähän se tietenkin, sen se tekee. Sama juttu täällä Oulussa, että täällähän myös koulutetaan nykyään opettajia, mutta Jyväskylä oli ensimmäinen paikka Suomessa, missä ruvettiin kouluttaa kansankynttilöitä. Kyllä, ja se itse asiassa säteilee niin kuin aika monenlaisissa asioissa. Esimerkiksi Jyväskylässä on hyvin elävä kuorokulttuuri, eli täällä on tosi paljon kuoroja, erilaisia kuoroja, semmoisia kuoroja, mitä ei ehkä muualla Suomessa ole, kuten esimerkiksi erittäin vanha ja jollakin tavalla kuuluisa mieskuoro, mikä on Suomessa harvinaisuus, koska täällä ei ole niin paljon miehiä, jotka haluaa laulaa kuorossa. Niistä on koko ajan pulaa. Niin täällä on semmoinen, niiden nimi on sirkat jostain syystä. Joo, mä oon kuullut tämän mieskuoron sirkat. niin, Ja täällä on siis siellä seminaarissa nimenomaan vaikutti sellaiset ihmiset kuin P.J. Hannikainen ja Otto Kotilainen ja muutamia muita, jotka on säveltänyt paljon kuoromusiikkia. Niin se niin kuin elää se musiikkikulttuuri niin kuin, ja se kuorokulttuuri edelleen. Ja sitten niin kuin mä oon huomannut sen, että kun täällä on joku konsertti, on se sitten ilmainen tai maksullinen, niin se on monesti loppumyyty tai sinne ei niin kuin mahdu, jos vaikka kirkossa on kirkkokonsertti, niin pitää tulla tuntia ennen jonottamaan, että ylipäätään pääsee sisälle. Että ihmisiä kiinnostaa musiikkia, sitä musiikkitarjontaa on tavallaan vähemmän kuin olisi kulutusta, mikä on varsinkin klassisen musiikin osalta niin varmaan aika harvinainen tilanne. No, todella harvinainen, joo. Mun pitäisi varmaan muuttaakin sinne. Erikoista. Mutta kuulostaa minusta aika hienolta kuitenkin tämä sun näkemys Jyväskylän identiteetistä, että se perustuu siihen koulutukseen tai yliopistoon tai opettajaseminaariin ja sitten kulttuuriin, että sehän on aika hienoa.